Haemme uusia asiantuntijoita kaikkiin autoalan tehtäviin. Erityisesti Ford-toiminnan laajentuminen Mikkeliin ja Savonlinnaan tuo meille useita kymmeniä uusia työpaikkoja autokiltaan. Autobisnes ei ole entisensä, ei myöskään meidän käsityksemme siitä, ketkä autoalaa jatkossa kehittävät. Autokauppaa käydään siellä, missä asiakas on, yhä harvemmin täällä, mihin automyymälä on liikkeensä rakentanut. Ennen ostopäätöstään kuluttaja vierailee autokaupassa noin 1,5 kertaa. Verkossa sen sijaan 150 kertaa. Autokilta on yli 50-vuotias Saimaan ympäristön johtava autotalo. Olemme kannattava yritys ja yli 100 hengen joukkue. Me Autokillassa elämme asiakaskäyttäytymisen muutoksessa ennakoiden, emme reagoiden. Etsimme joukkoomme osaajia, jotka intohimoisesti suhtautuvat asiakaspalveluun, autoalaan ja sen trendeihin. Tarjoamme työtä kasvavassa autotalossa. Toimimme 4 eri paikkakunnalla ja edustamme laadukkaita automerkkejä. Katso avoimet työpaikkamme verkosta tai lähetä avoin hakemus osoitteeseen rekry@autokilta.fi.